Logitech Harmony kaukosäätimessä yksi kosketus muuttaa kaiken. Harmony takaa kodin viihdelaitteiden hallinnan tavalla, johon muut kaukosäätimet eivät pysty. Voit nauttia suosikkiohjelmista, elokuvista, musiikista ja muusta helposti. Harmony kaukosäätimen käyttöönotto on helppoa. Yhdistä se Mac- tai PC-tietokoneeseen, jossa on internetyhteys, ja määrittele ohjattavat laitteet verkossa. Verkkoon sijoitetussa laitekirjastossa on yli 200 000 laitetta, joten Harmony toimii varmasti nykyisten ja tulevien laitteidesi kanssa. Kun Harmony on asennettu, viihdejärjestelmän hallinta on lastenleikkiä. Yhden kosketuksen toimintohallinnan ansiosta katselun, kuuntelun ja nauttimisen voit aloittaa saman tien. Vaihda toimintoa, jolloin komennot muuttuvat sen mukaan, mitä olet tekemässä ja mitä laitetta haluat hallita. Harmony kaukosäädinten valikoima on laaja. Sinunkin viihdejärjestelmääsi löytyy siis varmasti sopiva kaukosäädin. Keskity siihen, mistä haluat nauttia, ja unohda painikkeiden painelun ja useiden kaukosäädinten aiheuttama vaiva. Nyt kaikki perheenjäsenet voivat ohjata kodin viihdejärjestelmää vaivatta. Logitech Harmony kaukosäädin, yksi kosketus muuttaa kaiken.